Oikein paljon tervetuloa jälleen kerran uuden videon pariin. Pari kolme viikkoa sitten mä tein videon 10 asiaa, mitä tää karanteenissa part 1. Ja nyt on sitten teille part 2 vuoro, nimittäin te piditte aika paljon sitä videosta. Joten eiköhän mennä suoraan ensimmäisen vinkin pariin. Ensimmäisenä asiana, mitä sä voit tehdä, sä voit tehdä säästösuunnitelman. Eli sä voit tehdä suunnitelman, jossa sä listaat asioita, mistä saat rahaa ja mistä vaikka käytät ne rahat. Toisena asiana sä voit piirtää. Sä voit etsiä vaikka netistä jonkun mallin, jonkun pohjalta piirtää. Tai sitten sä voit etsiä YouTubesta jonkun videon, jossa opetetaan piirtämään joku tietty asia. Kolmantena asiana sä voit opetella jonkun taikatempun tai vaikka sekoittamaan kortteja. Eli siihenkin löytyy paljon tutoriaaleja netistä, että miten tehdä joku taikatempu tai korttisekoitus. Korttisekoitus varmaan on vähän vaikeampaa näin aluksi aloita semmoista harjoittelemaan, mutta sitäkin te voitte alaa harrastamaan. Neljäntenä te voitte alata tehdä trickshotteja. Tämmönen esimerkiksi TikTokissa on aika paljon tämmösiä pingispallotrikshotteja. Eli heitään pingispallo monen kattilan kautta juomalasiin. Eli etitte jonkun videon, jos et itse keksi rataa. Ja sitten teette ja kuvaatte sen ja voitte vaikka julkaista sen TikTokiin, YouTubeen tai Instagramiin. Te voitte tutkia öistä tähti taivasta. Voitte etsiä sieltä Otavan ja sitten te voitte lukea netistä, mitä muita tähtikuvioita on ja pongailla vaikka sitten niitä. Ja miksei vaikka kuvatakin. Sä voit nukkua. Sä voit katsoa vaikka kuin pitkälle sä voit nukkua. Voit ehkä nukkua sen 10 tuntia, mutta kato pystykö nukkua vielä pidemmälle. Sä voit opiskella uuden kielen. Tämmönen sovellus kuin Duolingo on hyvä tämmösen kielten opetteluun. Sieltä löytyy monenmoista kieltä. Ja miksei vaikka opiskella jotain osaamaakin kieltä. Sä voit opetella ratkaisemaan Rubikin kuution. Ja netistä löytyy tähänkin tutoriaali, että miten tää aloittaa. Sä voit kirjoittaa itsellesi kirjeen tai tehdä tämmösen kätkön. Mä en tiedä mikä sen oikea nimi on, mutta haudata sen kätkön maahan, laittaa sinne vaikka jotain esineitä, mutta sun pitää pakata se todella huolellisesti, että se ei saastu, maadu tai kostu, kaikkea tällaista. Ja sä voit vaikka avata se sitten 2 tai vaikka 5 vuoden päästä. Viimeisenä, mutta ei suinkaan vähäisimpänä, sä voit alata askartelemaan origameja. Eli netistä löytyy YouTubesta varsinkin paljon tutoriaaleja. Voit aloittaa aika helposta ja mennä sitten pikkuhiljaa todella vaikeaan. Mutta tosiaan, tämmönen video tällä kertaa. Muistan tykätä videosta ja laittaa kanatilauksen, jos et ole sitä vielä tehnyt. Se olisi tältä kertaa. Moi moi!